Vi får det där då. Jag vill ju sitta på med det. Jag vill göra det. Hör bara hur vast allting är. Katton nu. Oh yes. Nyt näkyy tässä mitä kaikkea löytyy. Mistä pitää kaapata ja värkätä. Ja niin kuin porukka näkee, lattia ei oo enää. Lattia ei oo enää, kun tuli tämmönen hyvä idea, että piti tehdä putkikeula takaakin. Joo. Tulee semmonen kiva coolerisysteemi taas. V2, toi vimppa ei oikein toiminut. Mutta, sellaista nyt vaan. Täältä löytyy kaikenlaisia värejä. Originaaliväriä, valkoista ja mustaa. Ja sikafleskin mustaa. Ja sikafleskin mustaa ja valuman musta ja rapan ruskea, mutta ei kai se tästä. Nyt kyllä lyödään kaappi. Joo. Eikö otetaan tää ja sit ruvetaan siistelemään. Oh, thank you. Herra. Gentleman, herrasmies. Tulee semmonen uusi cooler-systeemi tai oikeesta koko takakontti. Sit tulee semmonen Eurofighter-stylin ilmaskuuppi, et varmasti tulee ilmaa. Vähän niinku James Dean. James tyylinen. Dean. Joo, James Dean tyylinen tai Kristaps Blussin. HGK tyylinen. Mut ei se mitään. Pitää vähän weight reduction. Yes. No more fegs nöre. Jag tänker fan inte om en jävla feg snöre på mig! Tota niin, mä tein uudet hyllyt. Nää on täynnä, pinossa. Aika rangluja. Pistän vaikka jääkaappi, kun se täynnä me on. Mummon vanha jääkaappi. Se on ainakin aika siisti vielä, niin miksei vois pistää sinne. Tota niin, se, mulla on tämmönen quick fix, mitä saa tää pois, kun vaan vähän vetää, niin sit maakaapeli tulee pois. Quick fiski. Ei tarvi mitään ruuvimeisseleitä ja sellaista. Akku pois vaan. Akku pois heti. Akkulaatikko on poissa. Ja hukassa. Ei vielä hukassa, mutta totta kai jonkun ajan päästä se on hukassa. Vittu! Noi! Ehkä vois miettiä vähän eka, mitä ne kappaa. Ei se niin tarvitse. Tuli niin leikkaamista mieleen. Tosta. Eka. Prä. Sitten mä aion vetää. Wait a little. Valkoinen niinku. Linjaali. Et se matchaa. Tää on mun linjaali. Hyvä idea, tästäkin voi mennä. Ei kun ei voi. Ei voi. Aloitetaan tästä. Suora viiva. Niin kuin pitää. Ai että, tosta tulee niin hyvä. Skadam. Tosta aloitetaan. Ha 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 ha. Ja silti näin mahu.
Oj! Ja mitta! Jos tästä tulee vettä nyt, niin mä... Runknan. Mähän koulen! Äkkiä naulun loppuun kautta! Mä en sano, että vedän p***nä kertaa! Mähän sano! Ai! Täällä on niin paljon teräviä kantteja! Vedä nyt! Onnistui! Täällä on mykkä meidän enempi tilaa. Isolle miehelle ei oo paljon tilaa. Tulee tosi kiva. Tällainen. Tää kyyläri. Voi ihan. Oho. Oh well. Mutta voi ristus. Mulla on niin paljon päässä nyt, että se on ihan aika painaa. Yksi juttu hukassa, se on rälläkkä. Rälläkkäkone. Tossahan se oli. Tästähän saa hyvää putkea. Mä koitan yhden tempun! Parkour. Mä oon lyyä! Tasaralla! Hikistä touhua! No, niin. Tulee hiki ja paha mieli! Ja sitä liian kovaa! Oi! Voitto! Miten kävelee? Aika hyvin kyllä! Nyt nää suurimmat osat rupee olemaan poissa. Mitäs seuraavaksi? En tiedä vielä. Ei kun vähän pitää katsoa, kun mä oon pistää tää isompi perä, tää Bemarin 20 perä, niin sit tulee vähän ylemmäs toi lattia, niin pitää vähän katsoa missä se tulee. Mitä me teen senkaan. Sit saa vähän ruveta tommosia teräviä pulmia vähän hioa pois ja vähän kaikkea mitä löytyy. Kohta saa ruveta pistämään takas vähän osia. Hei, te kävitte ajamaan viime viikon loppuna. Joo, käytiin Lapualla. Me oli hostannut Trackday päivä Nisvo Motorsportin kanssa. Se oli tosi hyvä päivä. Paljon porukkaa oli. Saatiin ajaa paljon. Mulle driftingiä ja taimetäkkiä. Miten Mersu toimii? Mersu toimii yllättävän hyvin. Mulla on nyt nää vakio tukivarret tossa. Kun mä kävin katsastamassa tänki. Se on ihan täys katulaillinen nytte. Täys katulaillinen peli. Saa ajaa koko ensi kesällä sitten. Joo.
No, se oli vähän silti wobbly boy, mut pystyy ajaa ja se toimi koko päivä. Tuli vähän pieniä juttuja hän käsijarrun kanssa. Vähän pientä juttua vaan, mut pientä ei se... rovoja ehkä. Joo, se mulla oli vähän liian pitkät noi vannepultit, niin ne osui tohon käsijarruun ja heti aivan paskaksi. Elikkä näin näytti. Tommoselta näytti joo. Ei oikein kivalta, mutta ei se mitään nyt. Mulla on ensi kesäksi nyt suunnitelmia tän steering anglen kaa. Joko mä aion ajaa Ruotin pojan setillä. En mä muista niitten nimeä enää, mutta niitten kaa ehkä mä jotain hommaan. Tai sitten mä teen ihan omat noi tukivarret. Sit mä aion siirtää noi jarrusatulat tosta takaa. Mä aion siirtää tohon eteen. Tulee tosi hyvä. Tuutte kyllä näkemään nyt talvella, mitä mä tein sen. Ilman muuta. Tässä näkyy vähän wobbly boy. Koittaisi kyllä samat dimensioneet. En oo logo. Hupsista keikkaa, mutta ei se mitään. Tästä jatketaan. Joo. Hei, onko meillä video viime viikon loppuna? Mä luulen, että tää mun kaveri se Daniel vähän filmasi sitä kyllä. Joo. Niin jatketaan vaikka siitä. Kuulostaa hyvältä. Hyvältä kuulosta. Me vaan ne handbromsvaijat. Joku filmille se on fullu bakka tänne. Tää ei ole. Nyt tää navi tjörr.